Sellaiset vapaat asiantuntijat, että ne ei pelkästään puhu, vaan ne näyttää. Okei. Nythän me tässä me nähdään, tulee poikkeussyöttö ja Luke Shen tulee 4. hyökkäjänä sieltä sisään. Mitä tapahtuu Ehrnrootille? Ehrnrooth tulee, putoo jäihin. Juuri näin. No nyt täällä on tuossa korvan vieressä semmoinen kenkälaatikon Shen. Herkkäkätinen pakki tulee 4. hyökkäinen pikku kis, olkapää putoo. Mulla putoo kädet tänne. Kädet tänne ja nyt on siis täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Okei, ja opetusosa tulee nyt tässä näin, että Ehrnrooth, kun kaikki puhuu, että sulla on hyvä hanskakäsi, niin älä nyt Herran Jumala, kun sä oot kääpiömaalivahti, niin lykkää niitä käsiäskin tänne kiinroppaan. Ethän sä täältä tee mitään, kun Tamminen laittaa sulle joka kerta yläpeltiin kiekko. Joka kerta sujahtaa tohon noin. Niin. Ja toinen opetus on se, että mä laitan käden tähän, niin Tamminen ei enää laitakaan mulle yhtään aivan oikein, koska ei tämä rata voi se näin pieni olkapään pudotus vetää kiinni ja silloin tämä saatto tänne näin ja laatta on siinä korvan juuressa tuolla noin. Näin se Ville menee. Okei, Ehrnrooth. Kuuluttaja sanoo, scored by number 22, Luke Shen. Näinköhän mies on Tammisen kiekkokoulun kasvattaja. On, se mulla on ollut niitä kanukkeja ja totta kai ne veljet puhuu keskenään. Näin se menee.